Moikka pitkästä aikaa. Tosi ihana olla taas täällä ja ihana kuvata videota. Mulla on ollut tällainen kesätauko. Vähän sellainen ehkä puolivahingossa, mutta kuitenkin kesätaukoa on nyt vietetty. Ja nyt päästään sitten palaamaan takaisin videoiden pariin. Ja ihan ekana kiitos ihan mielettömästi. Mulla on tullut 500 tilaajaa täyteen ja sen kunniaksi mulla on tulossa sitten seuraavalla videolla jotain kivaa teille. Joten kannattaa ehdottomasti pysyä kuulolla. Mutta siis se on sellainen juttu, että toi 500 on ollut mulla niinku tavoitteena nyt tälle vuodelle. Ja tosi kiva, että se tuli täyteen ja sitten lähdetäänkin metsästää sitä seuraavaa 500 siihen lisää. Niin kyllä tässä varmasti vielä kaikkea kivaa on tulossa. Mutta nyt me päästään tohon heinäkuun pettepoksiin. Ja tää lähetettiin mulle taas heinäkuun loppupuolella. Ja nyt ajattelin ottaa sellaisen vähän erilaisen näkökannan tähän boksiin. Elikkä oon kattonut noita boksin arvosteluja netistä. Ja katsotaan vähän sen mukaan, mitä muut on ollut mieltä tästä sisällöstä. Ja sitten mie sanon sen, että mitä mieltä mie on tästä sisällöstä. Mutta tämähän on oikeasti aika painava. Et niinku silleen tuntu jo käteen, että täällä on jotain painavaa. Mutta ensimmäisenä tässä on Fendurex urheilujuomajauhe. Tässä on glukoosia, natriumkloridia, sitruna, makuainetta ja kaliumkloridia. Elikkä tää on varmaan tiedätkö heinäkuun helteillä ollut aika hyvä semmonen niinku ihmisille ylipäätään, et kun hikoilee paljon, niin myös suoloja poistuu. Elikkä täällä siis suolana. Täällä on ihan suolaa siis 3 grammaa 100 grammassa. Eli tässä on 0,69 grammaa tässä itse pakkauksessa. Mutta just nämä kaikki kaliumit ja natriumit, niin ne on tärkeitä silloin kun hikoilee. Eli tämmönen näytepussukka. Ja katsotaan, oliko tuossa lappusessa mitä tästä sanottu sitten. Eli tässä sanotaan näin, että tää ei sisällä lisäaineita tai keinotekoisia väri- ja makuaineita. Että tää olisi semmonen niin kuin aika luonnollinen tämän mukaan. Ja ilmeisesti 15 annospussia on 13,50, eli tämän arvohan nyt jää alle euron. Mutta anyway, mielenkiintoista urheilujuomaa. En ole hirveästi kylläkään niin kuin koskaan juonut, mutta varmasti näille helteille ainakin ollut tarpeellinen. Toisaalta ehkä nämä helteet nyt loppuu tähän, mutta saa nähdä. Ei mennä siihen sen enempää. Sitten täällä on Bioren Rio Pores Deep Cleansing Pore Strip. Just mietin, että tarviin jotain tämmösiä, koska siis mulla on nytten selvästi iho taas alkanut rasvattua sen aknekuurin jäljiltä. Eli, ja varsinkin noi helteet on varmaan osaltaan vaikuttanut siihen, että iho rasvottuu, joten just mietin, että pitäisi varmaan toi nenän alue saada. Mulla kutittaa nämä hiukset. Hirveesti tota nenän pieltä. Et just miettinyt, että jotain tällaisia tarvihen. Ja tästä sanotaan näin. Tämäkin on tämmöinen ilmeisesti ylimääräinen tuote. Puhdistusliuska. Niin tässä ei oikeastaan sen kummemmin kerrota itse asiassa mitään muuta kuin, että se on sellainen, millä saa poistettua tukkeumia tuosta nenän päästä. Joo, tää pitää ehdottomasti kyllä kokeilla. Varmasti sellainen aika hyödyllinenkin juttu sitten. Tässä on ohjeissa, että 10-15 minuuttia näitä alat, kunnes se niinku kovettuu ja sitten se repästään. Anteeksi, irroita hitaasti, eli ei repästä silleen niinku laastaria, vaan silleen varovasti. Joo. Hyvä. Tää pitää testata. Näitä on kokeillut joskus jotain Nivean vastaavia. Katsotaan tämä sisältö ensin ja mennään sitten niihin kommentteihin, että mitä tästä näistä on sanottu. Sitten täällä on hammasharja. Okei. Tässä ei lue mitään merkkiä käsittääkseni. Onkohan tämä nyt joku uusi juttu? Hiilikuituhammasharja. Okei, eli tämä Happy Smile Adults Manual hiilikuituhammasharja. Hiilikuituhammasharjan pehmeät ja luonnostaan antibakteeriset harjakset ovat hellävaraiset ikenille ja puhdistavat hampaasi kiilettä kuluttamatta. Hinta on 3,5 euroa, eli ei ole edes kauhean pahan hintainen. Toisaalta hammasharjat taitaa yleensä olla siinä 2-3 euron hintaa. Ja sitten niillä on näköjään joku happysmile.fi-niminen verkkokauppa, missä saa 25% alennusta koodilla kesä elokuun loppuun, eli on edelleen voimassa tällä hetkellä.
Joo. Itse käytän vaan semmosia super super pehmeitä. Ja tää kyllä tuntuu aika pehmeältä hammasharjalta, että vois vaikka kyllä kokeillakin. Sitten täällä on Corresilta Olympus Tea 3-in-1 Cleansing Emulsion, eli puhdistusemulsio. Ja tästä sanotaan näin, että kaikille ihotyypeille sopiva... Pitäis mun näyttää tää vähän tästä lähempääkin. Eli kaikille ihotyypeille sopiva hellävarainen ja tehokas 3-in-1 emulsio, joka puhdistaa, raikastaa ja poistaa kasvoja sekä silmämeikin. Sisältää 96,2% luonnollisia ainesosia, kuten antioksidanttista raudakkia, rauhoittavaa aloita ja luonnollista puhdistavia ainesosia. Joo, puhdistusemulsioita en ole käyttänytkään enää vuosiin, mutta silloin niin kuin erityisesti kuivalle ihollehan ne on yleensä aika silleen hyviä, mutta mulla on aika rasvoittuva iho. 200 millin pakkaus on 27€ ja tää on 16 milliä. Ja tykkään Corresin, niin kuin Corresilla on tosi hyviä tuotteita, mutta vaikka se on vähän tälleen niin kuin puoliksi luonnon kosmetiikkaa, niin se ei ole täysin luonnon kosmetiikkaa. Eli näiden kanssa pitää olla sitten tarkkana, että näissä ei ole akrylaatteja. Puhdistustuotteissa ei siis yleensäkään ole. Tuoksutellaan vähän, miltä tää tuoksuu. Apua, tää tursuu täältä. Joo, tässä on aika semmonen ihan miellyttävä suoksu, mutta aika voimakas. En oikeastaan osaa nyt selittää tuota tuoksua, mutta semmonen aika parfymimainen. Ei ole mikään ihan siis semmonen niin kuin hyvinkään kevyt tuoksu, aika voimakas tuoksu, mutta toisaalta puhdistustuote, niin se puhdistetaan sitten pois kasvoilta, että ei varmaan jää sitten ihan niin voimakkaasti tuoksumaan. Tosi tuttu tuoksu. En osaa sanoa mistä, mutta on jotenkin todella, todella tuttu tuoksu. Sitten seuraavaksi täällä on Four Reasonsilta Hydro Wash ja Daily Treatment, eli ilmeisesti samppo ja pikahoitoaine. Eli täällä on tämmönen, tää on se Hydro Wash, ja tästä sanotaan näin, että ylellisesti valtaava shampo sisältää tehokkaasti kosteuttavaa herneproteiinia. Pinta-aktiiviset ainesosat pesevät hellävaraisesti. Ja tää on siis tosissaan tää Black Edition-sarjaa. Ja tässä lukee pitkäaikaistilaajat, eli ilmeisesti sain nyt pitkäaikaistilaajan boksin. Ja tässä on näin, että täyteläinen shampoo palauttaa hiusten kosteusta, savainen hellävaraiset pinta-aktiiviset ainesosat puhdistavat hiukset suojaten hiusväriä. Eli tää on värjätyille hiuksille sopiva. Joo. Sopii myös vegaaneille, sellainen tieto. Ja 100 millin pakkaus, eli tämän kokoinen pakkaus on 6,90. Tämä Daily Treatment, eli tämmöinen kevyt pikahoitoaine, selvittää hiukset tehokkaasti ja antaa kiiltoa hiuksia latistamatta. Kuulostaa aika hyvältä, koska tällä hetkellä mulla on rasvottu iho, niin rasvottu myös päänahka. Ja tässäkin lukee, että kosteuttava herneproteiinia sisältävä pikahoitoaine selvittää tehokkaasti ja lisää kiiltoa latistamatta hentojakaan hiuksia. Ja tää on kans 6,90. Elikkä tää on tällainen niin kuin shampo ja hoitoaine yhdessä. Ja tosi kiva, tää on kyllä ehdottomasti semmonen, mikä ainakin mun mieleen on kovasti, että nää sopii jotenkin miuhiuksille tosi hyvin. Että näistä kyllä pisteet. Sitten Nivean Dry Fresh antiperspirantti. Elikkä tällainen deodorantti. Jälleen kerran yksi deodorantti petteluksissa. Ja tästä sanotaan näin. Nivea Dry Fresh Roll-on antiperspirantti. Tarjoaa luotettavaa ja pitkäkestoista suojaa märkiä kainaloita sekä epämiellyttävää hienhajua vastaan yhdistämällä antiperspirantissa kaksi aktiivista ainesosaa. Samalla hoitavat ainesosat pitävät kainaloiden ihon pehmeänä ja hyvinvoivana. Uusi Dry Fresh antiperspirantti hurmaa naisen kukkaisella raikkaalla vihreällä tuoksullaan. Ja tää on 245 hinnaltaan. Hyvin niveämainen tuoksu. Niveässä on myös jotenkin aina hyvin semmonen samantyyppinen tuoksu. Mutta siis jälleen kerran deodorantti. Ja näitä deodoranttejahan tulee aika usein. Toisaalta se on sellainen tuote, mitä käytetään päivittäin. Mutta ainakin mulle alkaa vähän kertyä noita dödöjä. Sitten täällä on vielä Organic Body Butter Mint. Elikkä minttu. Vartalovoide termosililtä. Ja katsotaan, mitä tästä sanotaan.
Eli tästä sanotaan näin, että ylellinen ja runsaasti kosteuttava vartalo voi helliä kuivaa ihoa. Tuotteen koostumus on ylellisen pehmeä ja paksu, mutta sisältämiensä kasvoöljyjen ansiosta sitä on helppo levittää vartalon iholle. Vartalo voi sisältää runsaasti ihoa pehmentävää silottavaa sejavoita, joka myös sitoo tehokkaasti kosteutta ihoon. Tuotteen tuoksu tulee luonnollisesta vihermintuöljystä, joka on myös ihoa hoitava aine. Tämä on kyllä melkein niin kuin tuoksuteltava itsekin. Mulla on aikaisemmin ollut joku Dermosilin bodybutter ja tykkäsin siitä tosi paljon. Se oli semmonen vanilja ja se oli ihanan tuoksunen. Toivottavasti tämäkin. Oi ihana. Tosi raikas semmonen mintun tuoksu. Tykkään tosi paljon tästä tuoksusta. Joo, hyvältä vaikuttaa. Ja tää oli ilmeisesti jotain ekosertifioitua, eli siis tämähän on luonnon kosmetiikkaakin meillä. Mielenkiintoinen purkki. Tää niinku kietää tää jotenkin tää purkin ulkokuori tässä. Mutta joo, luonnon kosmetiikkaa, siitä siis isot pisteet vielä myöskin. Että Dermosilhan on siis suomalainen merkki, niin vielä sekin, että kaiken hyvän lisäksi. Sitten päästään vähän noihin kommentteihin, eli mitä tästä heinäkuun boksista oli sanottu täällä. Ja täällä on ihan siis, nämä on Petteboksin sivuilta, eli nämä on kaikki siis täällä nähtävissä. Ja ilmeisesti kaikki eivät ole ihan olleet tyytyväisiä, eli siis ilmeisesti näille ei pitkäaikaisesti lajille on tullut vielä joku Schwarzkopfin shampoo 30 millin. Näytä, että sitä en niinku ainakaan itse saanut, vaan mulla oli nuo Four Reasonsin shampoo ja hoitoaine. Hammasharja ja no onhan ne kivoja. 30 milli shampoota riittää pariin pesuun. Mulla kyllä noi 30 millin pakkaukset riittää pikkasen enemmän kuin pariin pesuun. Että ihan niin paljon, vaikka mulla on aika pitkät hiukset, niin ihan niin paljon ei kyllä itsekään läträä, että menis niinku. Mulla on tosi monesti ollut matkoilla mukana niitä semmosia näytteitä, että ihan niinku niistä vähän enemmän saa kuin pari pesua. Tietysti jos on tosi pitkät paksut, niin ehkä sitten. 16 milliä kasvojenpesuainetta saa käyttää kerralla. Kuka käyttää tämän kokoisen kasvojen puhdistusaineen kerralla? Ei oikeesti, sitä riittää niin kuin oikeesti todella pieni määrä. Se vaan pitää niin kuin emulgoida, eli siis siinä laittaa vaan vettä ja sitten sekoittaa. Ja itse tässä on, että sen voi sitten poistaa, niin kuin, tätä ei tarvitse niin kuin huutoa, ellei sitä halua, mutta suosittelen kyllä yleensä aina niin huuhtomaan emulsiomaisetkin puhdistusaineet. Okei, no tietysti jos on vahva meikki, niin silloin en ehkä suosittele emulsio-puhdistusainetta, vaan ehkä ennemmin jotain vähän tujumpaa. No tässä olikin selitetty, että jos pesee vaikka kaulaa ja niskaakin sillä. Sitten täällä, että Dermosilin minttuvartalo voi, se oli hyvä. Kyllä, siis tuoksuu ainakin tosi hyvältä ja uskon, että on myös niin kuin hyvä. Tässä onkin joku sanonut, että se on hyvä merkki, eikä ne laadultakaan mitään halppiksia ole. Eli tosissaan, että vaikka niiden hinta ei nyt ihan niin kuin päätä huimaa, että tämäkin oli niin kuin 9,70 tämä iso vartalo voi, niin ne on silti oikeasti tosi hyviä tuotteita. Ja sitten täällä on jollakin, että suuri pettymys, mutta jotenkin tuntuu, että toi Pettebox tuntuu aika monille olevan yleensä pettymys. Et tietyllä tavalla niin kuin ei sitä ole pakko tilata, jos se on enää niin kuin pettymys. Mutta itse ainakin pyrin niin kuin sitä kokonaisuutta ajattelemaan. Ja mulle ainakin Pettebox on nimenomaan sitä, että sieltä tulee sellaisia tuotteita, joita ei niin kuin itse tulisi muuten ostettua. Että niitä pääsee testaamaan, niin se on niinku se juttu siinä, että pääsee kokeilemaan sellaisia tuotteita, joihin ei välttämättä niinku itse suoraan tarttuisi. Mutta kun sitä kokeilee ja jos se onkin hyvä, niin sit sitä voi ostaa lisää. Että ainakin minulle se on näin. Mä en tiedä, miten muut niinku ajattelee sen. Ja osa sitä tietysti on myös se yllätys. Tykkään tosi paljon siitä, että en tiedä, mitä sieltä tulee. Ja ainakin niinku itselle just tää shampoo ja hoitoaine, nämä mitkä mulle tuli, niin nämä oli sellainen niin kuin tosi iso plussa, koska siis just olen miettinyt, että mitä niin kuin teen, koska kaikki niin kuin shampoot ja hoitoaineet, mitä minulla on, niin ne on kaikki sellaiset niin kuin aika hoitavia vallennetuille hiuksille, mutta nyt kun olen kasvattanut tuota omaa väriä tuolta, niin en enää tarviikaan niin hoitavia. Niin jos nämä nyt olisi sellaiset vähän kevyemmät ja erityisesti tämä kevyt hoitoaine, kevyt pikahoitoaine kuulostaa tosi hyvältä, että se olisi varmaan just sellainen, mitä minun pää sattuu tällä hetkellä just tarviimaan. Itse olin kokonaisuuteen kyllä tyytyväinen.
Okei, deodorantti ei ehkä mene edelleenkään sinne suosikkikategoriaan, mutta erityisesti siis hei, Corres on merkkinä minun mielestä tosi hyvä, toi minttuvartalovoi oli hyvä, toi shampoo ja hoitoaine oli hyvä. Hammasharja tulee varmaan käyttöön, jos on tosissaan sellainen pehmeä, niin niitä kuitenkin hammasharja pitäisi vaihtaa 3 kuukauden välein, ja kuinka moni oikeasti tekee, niin niinku minun lisäksi mulla kyllä tulee oikeasti ostettua. Tää on niinku ihan hauska ajatus, kiva niinku, siis varsinkin niinku helteille ajateltuna minun mielestä on niinku hyvä idea, koska tällä saa varmasti niinku hyvin niinku sitä hikoilun niinku kautta poistuvia ravintoaineita sitten takaisin tällä. Ja nää tuli ehdottomasti tarpeeseen, koska siis mulla on nyt näitä tarve kyllä kokeilla, että pitää ehdottomasti ottaa nämä seuraavaksi heti sitten käyttöön. Että en niinku ehkä ihan täysin ymmärrä sitä, että näihin ollaan pettyneitä, mutta toisaalta tuntuu, että aina on joku pettynyt. Kaikkia ei voi tietenkään ikinä miellyttää. Että sehän nyt on ihan itsestään selvää, kun ihmisiä on niin monenlaisia. Mutta että mulle äänittää sisältö oli ihan jees. Mutta mitä mieltä siinä oli? Oliko tää sulle pettymys tää boksi? Toki se, että pitkäaikaisesti laitettu tuli nämä shampoot, mitkä mulle ainakin oli tosi iso plussa. Että olisiko se sitten, no ehkä kokonaisuuteen se olisi vähän sen ehkä latistanut, jos se olisi ollut vaan semmoinen pieni shampoonäyte. Mutta tällaisenaan tää boksi on kyllä minun mielestä ainakin ollut erittäin hyvä. Jos haluatte tilata petteboksia, niin laitan tuohon linkin alas, mistä sitten saa tilattua sitä petteboksia. Ja tää oli nyt heinäkuun petteboks, elokuun petteboksit on varmaan jo pikkuhiljaa saapunut ihmisille. Joten jännityksellä katsotaan sitten, että mitä sieltä löytyy. En tiedä, tuleeko mulle sitä. Nää yleensä aina tälleen niin kuin loppukuusta sitten vasta mulle laitellaan näitä bokseja tulemaan. Eli tämänkin hän on siis saanut petteboksella tämän boksin. Seuraavalla videolla onkin sitten teille jotain kivaa, joten pysykää kuulolla ja muistakaa tässä vaiheessa tilata sitä kanavaa. Ja laittakaa ihmeessä kommenttia, mitä mieltä olitte tuosta boksista. Ja nähdään taas sitten seuraavalla videolla. Moi moi!